kaikille ja tervetuloa tähän videohartauteen. Aloitan lukemalla päivän tekstin Johanneksen evankeliumin luvusta 15. Jeesus sanoi, te saatte puolustajan. Minä lähetän hänet Isän luota. Hän, totuuden henki, lähtee Isän luota ja todistaa minusta. Myös te olette minun todistajiani. Olettehan olleet kanssani alusta asti. Olen puhunut teille tämän, ettei uskonne koetuksissa sortuisi. Teidät erotetaan synagogasta, ja tulee sekin aika, jolloin jokainen, joka surmaa jonkun teistä, luulee toimittavansa pyhän palveluksen Jumalalle. Näin he tekevät, koska he eivät tunne Isää, eivätkä minua. Olen puhunut tämän teille siksi, että kun se aika tulee, te muistaisitte minun sanoneen tämän teille. Täällä meidän ihmisten keskuudessa maan päällä on asioita, joita me emme näe, mutta jotka me voimme tuntea. Ja Kristuksen lähettämä Pyhä Henki on yksi näistä asioista. Pyhä Henki on täällä maan päällä opastamassa meitä ja johdattamassa meitä niin, että me tiedämme, mihin meidän tulee mennä ja niin, että me voimme aina elää lähellä Jumalaa ja Kristuksen yhteydessä. Jeesus halusi luoda turvallisuuden tunnetta ja rauhaa, kun hän puhui opetuslapsiensa kanssa siitä, mitä tulisi tapahtumaan. Koska paljon odottamattomia asioita oli tapahtunut ja oli tulossa tapahtumaan ja osa näistä asioista aiheutti ahdistusta ja surua. Sen takia Jeesus halusi puhua opetuslastensa kanssa ja vakuuttaa heidät siitä, että kaikki tulisi olemaan hyvin. Hän puhui näin jo ennen kuolemaansa, mutta kuolemansa hetkellä, kun opetuslasten tuli jättää jäähyväiset, he joutuivat suremaan ja ikävöimään Herraansa. Ja tuolla hetkellä oli vaikea muistaa hänen sanojaan tulevaisuudesta. Mutta kuolemansa jälkeen ja ylösnousemuksensa jälkeen Kristus palasi maan päälle, koska hän halusi puhua opetuslastensa kanssa uudelleen. Ja hänen viimeisenä päivänään maan päällä hänen ylösnousemuksensa jälkeen hän puhui Pyhästä Hengestä. Tuolla nousi esiin paljon kysymyksiä tulevaisuutta koskien ja Jeesus vastasi näin. Apostolien teoissa 1. luvussa sanotaan näin. Ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajieni sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Jeesus oli tuolloin matkalla taivaallisen isänsä luokse, mutta hän lupasi opetuslapsilleen, että täällä maan päällä tulisi olemaan Pyhä Henki, joka auttaisi opetuslapsia heidän tiellään, jopa Jeesuksen taivaan astumisen jälkeen, niin että he eivät tuntisi oloaan yksinäisiksi tai eksyneiksi. Totuuden henki oli jo matkalla tuolloin ja Jeesus puhui niin, että opetuslapset ymmärsivät, että tämä henki opastaisi ihmisiä niin, että he tietäisivät, mitä on elää Jumalan tahdon mukaisesti ja miten heidän tulisi toimia tehdäkseen Jumalan valtakunnan näkyväksi jo täällä maan päällä. Ja kun opetuslapset odottivat tätä hetkeä, kokoontuivat he yhteen rukoilemaan lakkaamatta. He rukoilivat ja rukoilivat. Ja opetuslapset näyttävät meille esimerkin Kristuksen kirkosta. Kun he odottivat Pyhän Hengen saapumista ja halusivat
lakkaamatta rukoilla yhdessä. Ja tuona aikana he eivät antaneet minkään ulkopuolisen asian keskeyttää heidän rukoustaan, eikä antaneet minkään asian vaikuttaa heihin. Me myös voimme toimia samalla tavalla täällä tänään meidän kirkossamme. Meillä ihmisillä on paljon erimielisyyksiä ja konflikteja, mutta yksi asia yhdistää meitä, nimittäin uskomme Jumalaan. Me voimme rukoilla täällä kirkossa yhdessä samalla tavalla kuin opetuslapsetkin rukoilivat. Me rukoilemme yhdessä Pyhän Hengen läsnäoloa, joka vahvistaa meitä ja vahvistaa meidän yhteenkuuluvuutta ja joka turvaa meitä ja opastaa meitä meidän tiellämme kaikkina päivinä. Rukoilemme yhdessä vielä Isä meidän rukouksen. Luen rukouksen suomeksi, mutta sinä voit lukea sen omalla kielelläsi. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia, iankaikkisesti. Aamen. Herran siunausta ja rauhaa teille kaikille.